Saat hyvän kuvan tuosta puhuvelle. Kyllä se liikkuu vähitellen. Ollaan jo Napolissa tässä, niin eikös tämä ala olla jo näiden mafioseen seutuja. Ja 1,5 tuntia myöhemmin. Vieläkö naurattaa? Nälkä kipää. Viimeisen 1,5 tunnin aikana ollaan edetty 5 kilometriä. No nyt on vähän ryytynyt. Ei mennä ihan putkeen tää tulomatka tänne. 2,5 tuntia motorilla ruuhkassa ja parin kohdalla eksyttiin. Ja nyt ollaan noin, no me ollaan se 2,5 tuntia muutossa. So, we start with the insalata carnosa, so it's leaves of shizu and just down of the leaves you will find the tartare of podolica biffa with gel of yuzu, it's a fruit like lime and mandarin, and cheese, soft cheese. Ei ole mitään muuta kuin olivupuita näkyvillä. Ei sun kommenttia, kun mun piti ruveta se pilkki. Ai jaa. Tästä parvekkeelta näkee tosi hyvin, mistä Apulia on kuuluisa. Olivipuita silmän kantamattomia. Sitä Ostuni on todella makea paikka. Mä oon nyt aivan ihastunut tähän. Ja aurinko paistaa. You can look on this ancient, a little label with a number. Apulian region is the only one region in the world ever protected. All the olive trees that have more than 500 years. Oh. You look for the leaves, and later you found, near, if you found some fruit. They are yet passed from here. Yet out. But this is the leaves for knowing. Where you buy from the shop, they are big, no test. Yeah. They are very thin, too much test. Yeah. What is the difference? The big are made from men. These are made from God. Kiva sisäpiha tällä. Mikäs tää nyt on? Maatila.
prego. Involtini di Verza in brodetto. Prego. Alcolica, violetta. Quando. Poi ci sentiamo un attimo perché io domani ho un appuntamento, come vediamo di organizzarci per domani. Okay. Okay. Ciao, Gregoriano. And this is the one you just bottled? No, not today. No. Two weeks ago. Before. This is a Primitivo red, dry, vintage 2012, 16.5 degrees, okay. Yeah. 12 mountain barrel. In barrel. Tässä on kiva tuoksu, tosi tummaa marjaa. Simpukat on raaka ja ihan tämmösiä sinisimpukoita. Nää on kyllä ihan hyviä. Saa nähdä minkälaisen mahataan mielestä saa. Mutta hyviä nämä ainakin. Nämä tipataan tämmösen tomaattikastikkeeseen. Vähän niinku osteri. Tossa on muuten osteri takana. Aika hyvä nää on. Pöytässä on tosi hyvä. Myös katkaravut on raakoja. Adesso. Ma fai il dovere di taglio, questo lo vediamo, ma che meno tagliamo. Sì, perfetto. Ah, le alici, però non c'è. Sono da un rei. E vogliamo che uscire con gli altri. Va bene, dai. Va bene? Sì, ok. Thank you.
ihan yllä. Eikä täällä tuule niin hirveästi kuin Gallipolissa. Paroauto. Tai mopo. Auto. Mopo. Si è fatto dalla tua volontà come in cielo così in terra. Tosi hieno maisema, kyllä tämmöisessä kelpaisi. Joko aamu herätä. Pitäisi olla jotain sanottavaa juontajalla, mutta ei oo.